nyt taas pitkästä aikaa videota. Mä en edes muista milloin viimeksi mä oon tehnyt kesällä joskus. No, mutta joka tapauksessa mä oon ihan... tulin just kotiin koulusta. Nyt on perjantai ja sitten alkaa viikonloppu tänään. Jeses. Ja mä ajattelin nyt, että mä näytän, siis mä oon luvannut tehdä tän kouluakuisenkostauksen, niin nyt mä sen teen. Eli no mullahan nyt ei oo mitenkään kovin kiinnostavaa tää sisältöä, mutta kuitenkin. Eli mun laukku on tämä. Tää on todella epämuodostuneelta ja ihan järkyttävän isolta muun verrattuna, mutta kuitenkin. Okei, ekaksi täällä on rippikutsu, sain tänään. Sitten mun vihko, missä mulla on muun muassa TET-paikan sopimus ja joku tämmönen liikuntalukujärjestys ja kaikkea muuta tämmöstä ns. Koulukamaa. Sitten löytyy Tuntematon sotilas. Yes. Tää lukee tätä siis koulussa. Sitten on lompakko. Mä oon taas vaihtanut tän. Siis mulla oli jossain vaiheessa semmonen punainen, nyt mulla on taas tää pinkki. Ja tämmöstä. Toivottavasti siellä nyt ei näkyy mitään henkilökohtaista. Huulirasva. Tää on Carmex. Sitten löytyy kurkkupastille ja tää on vähän kärsinyt kyllä tää paketti. Mutta minkäs teet? Sitten löytyy kynsiviila ja 2 kompulaa. Sitten penaali. Tää on joku tämmönen Marimekon. Tää on kyllä aika vanha, mä ostin tän joku 2 vuotta sitten suurin piirtein ehkä. Sitten on muutamat koulukirjat. Äikän kirjat, tai no siis... Taju. Mä en tiedä näkyykö tää nyt väärinpäin. Mulle näyttää toi, mutta se näyttää kyllä pelkän. Ja sitten mun vihko. Sitten on purkkaa. Ihan peruskamaa. Sitten on tää mun aivan superihana Pilsan vihko ja Pilsan kirjat. Sitten täällä on vielä harja, joka on ihan tämmönen hiuksia. Taas huulirasva. Tää on Blistexin. Tää. Sitten käsidesi. Mä en pysty nykyään elämään ilman tätä ja tänäänkin tuli todistettu, että tää on tarpeellinen. Deodorantti ja lakka. Löytyyköhän täältä jotain muuta? Joo. Sitten mulla on puranaa. Lisää huulirasva ja vaseliini. Ja sitten on vielä 3 huulirasvaa. Tämmönen perus lavello. Mä yritän tehdä mahdollisimman nopeasti, sen takia mulla tulee tämmönen nopeasti tälle. Sitten on tää bodyspin tämmönen joku mansikka ja sitten joku tämmönen ennesti mistään. Mutta nyt näyttäis ainakin, että on laukku tyhjä. Tuolta toisaalta puuttuu esim. Mun avaimet, jotka mulla oli taskussa tossa matkalla äsken. Ja kännykkä ja sitten kuulokkeet. Mut joo, mulla on nyt hiukset kyllä ihan sikahuonosti, mutta... Ja jos mä ajattelin, tää video kestää nyt kohta 5 minuuttia. No mut mä voisin vielä näyttää tässä nopeasti päivän asun, koska mä en tiedä jaksaanko mä ottaa kuvia. Mut joo, aloitan vaikka Corvexista. Eli, oi tarkennus kyllä niin. Toivottavasti nyt näette jotain. Eli nää tämmöset glitteristä. Mä oon siis kyllä saanut nää, mutta glitteristä alun perin ostetut korvikset, sulkakorvikset. Sit no, rippiristi. Ja mulla ei oo nyt koruin kuvasta tää rippiristi ja nomination. Ja sit on ihan tämmönen neon keltainen pandeo, joka on siis Inasta. Ja sitten on tää Valtterista ostettu tämmönen zebrakuvioinen paita. Ja
ja alun perin tää on siis tämmöstä. Ja sit mulla on vielä ihan perus valkoiset farkut. Mulla oli kyllä, tässähän se on. Mulla tuli vaan niin kuuma, että mä otin se pois, mutta siis tämmönen tää Prisman poikien osastolta hommattu villatakki. Toi muuten kiva. Ja sitten oli toi laukku ja sit musta nahkatakki. Ei mulla sen kummempia. Varmaan kirjoittelen sitten enemmänkin, mitä mä oon tekemässä nyt viikonloppuna ja tulee niin paljon kaikkea hommaa, että saa nähdä, tuleeko mitään postauksia, joka ehkä sit sunnuntaina. Mut joo, nyt mä lopettelen tänne ennen kuin tästä tulee semmonen ylipitkä. Joten moro!